Vartioi mieltäsi. Pyri ajattelemaan positiivisia ajatuksia. Kun negatiivinen ajatus tulee, niin keksi tilalle positiivinen kysymys tai ajatus. Minä usein kysyn mielessä, että voiko tehdä mitään parantaakseni elämääni. Monesti elämässä tuntuu, että kaikki tehtävässä oleva olisi tehty, kaikki olisi valmis. Mitään ei ole tehty. Näistä arkisista tehtävistä, kuten ruoan laitto tai siivoaminen, voivat sanoa tärkeäksi ajankäytön kohteeksi, mitä päivässä voi tehdä. Itse en koe siivoamista kovin mieleksi puuhaksi, mutta ruoanlaitto olisi harrastukseni. Äskenkin laitoin ananasrahkan tehdäkseni jotain hyödyllistä. Monella ihmisellä työnteko vie paljon aikaa päivästä, samoin lastenhoito. Nämä olisivat mielekkäitä tapoja käyttää aikaansa. Tällöinkin muutama hetki päivässä, jolloin saisi omaa rauhaa, olisivat arvokkaita. Kupponen kuumaa pieni hetki omassa rauhassa, että voi hengähtää, niin mikä se on parempaa? Sen taas takaisin oravan pyörään. Sanojen tulkintaa. Levahtanut. Levande vahtaanut. Suomeksi elävä vahtaa nyt, koska se elävä Jumala katsoisi.